Menaiset radion aamun vieras. Me ollaan saatu Menaiset radion studioon nainen, joka ennen kaikkea, kun hän avaa suunsa, niin hänet tunnistaa. Ja kyseessä ei ole kuulkaa enempää eikä vähempää kuin itse Tarja Turunen. Moro. Moro. Mitä sinulle, Tarja, kuuluu just nyt tällä hetkellä? Oi Jeesus. Näkyykö noi tummat silmäaluset ja tulin juuri tuosta lennolta ja en ole nukkunut minuuttiakaan, mutta lennolta Espanjasta Suomeen tänä aamuna. Pitin tuolta kentältä tänne teidän studioon. Ei kyllä, täytyy sanoa ihan rehellisyyden nimissä, että ei kyllä näy missään. Että lentokoneilma on tehnyt ihmeitä. Se on kyllä käsittämättömän hyvää. Hei, Tarja, susta kertova kirja Laulun virta veressäni ilmestyy tänään. Ja tässä kirjassa käydään läpi sun uraa, kurkistetaan vähän myös kulissien taakse. Ja kuvia on myös runsaasti, mikä aina mua viehättää. Mä tykkään, kun näissä niin kuin oma elämäkerrossa on paljon kuvia. Ja sinustakin on siellä kuvia Pikku Tarjasta kansallispuvussa. Joo. Mikä teki sen, että just nyt oli hyvä aika tälle kirjalle? No, sille siunaantui aika. Oikeasti tämä pandemia, halusin siitä hirveästi keskustella, siitä on, se on meidän jokapäiväistä elämää jo, mutta meille artisteille se on sellainen suuri isku ollut kautta maailman niin globaalisesti, ja se antoi mulle ajan nyt keskittyä ihan toisiin asioihin. Tokihan mä oon tehnyt paljon, säveltänyt musiikkia ja muuta, että en ole niin kuin istunut laakereillani oikeastaan ollenkaan lainkaan, mutta kirjan kirjoittaminen on uusi asia mulle ja se oli tosi iso haaste, johon mä lähdin. Englantilainen kustannusyhtiö sieltä otti muuhun yhteyttä ja he halusivat toteuttaa tällaisen ison jutun ja no, mä lähdin siihen mukaan ilman muuta, mutta korostan sitä, että ei ole kyse elämäntarinasta, elämänkerrasta, että ei vielä. Sitten joskus, jos toivottavasti luoja Suomea on 70, niin sitten mulla on jotain kerrottavaa elämästäni. Että tämä on niinku kuva, tämä idea lähti kuvista ja ihana on niiden kuvien kautta kertoa tarinaani, mun musiikillista tarinaa. Täällä Suomessakin aika vähän tiedetään, mitä mä oon artistisella urallani tehnyt, niin tämä kirja kyllä avaa sitä puolta. Yksi asia, mitä kun tätä kirjaa lukee, niin saattaa tulla aika monelle yllätyksenä. Puhuit tästä myös tuoreimpien Menaiset-lehden jutussa. Aivoinfarkti osui kohdallesi niin kuin aivan kuin salama kirkkaalta taivaalta, aivan yhtäkkiä kesken niin kuin aamutoimien. Kyllä. Miten tämä kokemus oikein muutti sun ajattelua niin kuin elämässä? No kyllähän se on jännä, että miten ihminen ajautuu sellaiseen, kun mäkin olen ollut aina olevinaan tai luullut olevani hyväkuntoinen ihminen ja pitänyt itsestäni huolta ja juonut vettä ja välttänyt alkoholia ja tupakoinut koskaan ja tällaista, että niin kuin pitänyt itsestäni huolta ja sitten yhtenä päivänä tapahtuu tällainen, että on niin kuin terveys pettää täysin. Niin kyllähän sitä niin kuin mennään aika sirpaleiksi siinä tilanteessa, mutta se on käsittämätöntä, että pitääkö siihen asti mennä elämässä, että sitä ei niin kuin poleta sitä jarrua aikaisemmassa vaiheessa. Mulla meni liian kovaa, siis oikeasti olin semmoisen stressin ympäröimänä työtilanteen takia, töitä oli ihan jumalattomasti, oli tehtävä ja mä olin joutunut niin kuin uuteen asemaan, rooliin siinä työssäni, että olin joutunut ottamaan pomon aseman. Ja mä en ole yhtä sellainen ihminen, että mä pystyisin pomottamaan toisia. Mä oon artisti. Mä rakastan olla lavalla ja hoitaa sitä puolta työstäni. Mutta siihen tuli uusia haasteita ja vastuuta, niin mä koin niinku sen ongelmaksi. Että mulla ei ollut enää sitä miestä sinne, joka oli se bad man, tiedätkö? Joka aina hoiti oikeasti ne juoksevat asiat. Nyt kun jotain ongelmia tulee, niin ongelmat tuodaan mulle. Ja mulla pitää olla vastaus kaikkeen. No, anyway, niin. Tämmöinen tapahtui. Yhtenä aamuna heräsin ja siinä ihmeteltiin. Kyllä mulla oikeasti meni vuosi siihen, että mä joka aamu heräsin, että onko mä kunnossa. Kyselin sitä itseltäni, että onko mä terve, tuleeko tämä uusiutumaan. Ja kävin terapiassa, tai itse asiassa en terapiassa, mutta kyllä se nyt jollain tavalla sitä voi terapiaksi sanoa, että mä kävin mentorin puheilla, että löysin mentorin, joka mua sitten auttoi oikeasti
käsittelemään tätäkin asiaa, mutta myöskin sitä mun stressiäni. No, tässä tuoreimmassa Menaislehden jutussa mainitaan se, että no hirveän pitkään kun sinut sitten sairaalaan tietenkin hirveätä vauhtia kiidätettiin, niin 3 päivää meni ja sitten sä sanoit, että nyt riittää Turusen daamille, että minä lähden nyt täältä, koska työasioita on niin hirvittävästi hoidettavana. Jep. Niin Tarja, miten tämä meni nyt niin kuin sit omasta mielestä? Niin, emme silloin vielä sitä jarrua polkenut. Ei. En, mutta kyllä mä sen jälkeen olen yrittänyt. Tiedätkö, kun se kiertue oli buukattu, 22 konserttia Euroopassa, ja tämä sattui mulle, ja mä olin oikeasti silloin sunnuntaina. Mun piti olla tiistaina jo lavalla, ensimmäinen konsertti, mä olin vielä sunnuntaina sairaalassa. Mulla oli seuraavana päivänä lento. Mä ajattelin, että ei helvetti, että tämä niinku oikeasti, jos mä nyt perun tämän kiertueen, niin se tappaa mut tähän sänkyyn. Niinku, se stressi siitä. On kyse monen ihmisen työstä ja mulla on iso henkilökunta ja blaa. Painetta on vaikea niin kuin tavallisen ihmisen ymmärtää, että sulla on niin kuin hirvittävä kasa niin kuin vastuuta Kyllä, siinä. On ilman muuta ja niin se olisi kaatunut se koko maailma päälle sillä hetkellä. Ja sitten mä en niin kuin antanut sen kaatua. Ja mä tunsin, että mä oon oikeasti voimissa, niin mä oon ihan kunnossa, mulla on kaikki okei. Eihän niin siinä vaiheessa vielä sairaalassa olleet saaneet mitään selvyyttä siihen tilanteeseen. Mutta mä lähdin. Vähän pelon sekavin ajatuksin kyllä toki, että itkien lähin lentokentältä reissuun, jätin perheeni taakse ja itkien tulin myös kotiin reissulta. Ja onnellisena siitä, että on elossa. Ihan oikeasti, kirjaimellisesti näin. Mutta sen jälkeen on kyllä pystynyt ja opetellut painamaan sitä jarrua. No sä palasit tosi nopeasti keikoille ja tekemään musaa ja fanit oli tästä varmasti tosi iloisia. Ja sähän oot erityisen suosittu tuolla niin kuin Väli- ja Keski-Amerikassa sekä Venäjällä. Miten se fanikulttuuri eroaa esimerkiksi suomalaisesta fanikulttuurista? Se on aika fanaattista, Okei. näin. Fanaattista, että venäläisetkin ovat aika fanaattista kansaa, mikä ehkä heistä ei niinkään ulos tule muuten, mutta kun puhutaan taiteesta, niin he ovat oikeasti fanaattista kansaa. Mulla on tosi fanaattisia faneja siellä ja sellaisia, jotka seuraa mua niin kuin ihan joka paikkaan ja joka konserttiin. Siellä Venäjällä ilmeisesti levykaupassa nimmaritilaisuudessa jotain kävikin. Kerro vähän siitä. Itse asiassa Venäjälläkin, mutta Venezuelassa. Venezuelassa, okei. Venezuelassa oli sellainen, no yksi monista tarinoista, mikä valitettavasti niistä monista vain muutama noiden kirjan kansien sisään mahtui, koska tarinoita on monta, mutta siellä oli tuhansia ihmisiä oikeasti. Nimmarijakotilaisuus ja mä olin yksin, kun soloartistina olen, niin mulla ei ole bändin kavereita matkassa näissä tilaisuuksissa. Ja siellä oli tuhansia ihmisiä tullut katsomaan mua ja jonot oli pitkät ja mun piti vähän piileskellä ennen sinne pääsyä. Niin sinne pääseminenkin oli yhteen levykauppaan. Pääseminen oli jo itsessään vaikeaa. Wow. Sieltä ulos pääseminen oli vaikeampaa, koska se piti se jono katkaista kesken. Ja sitten kun ne ihmiset huomasivat, että apua, että nyt ei saatukaan nimmaria, niin että mitäs nyt, siellä ei ollut kuin yksi ulostie sisään sekä ulos. Että 4 turvamiestäköhän niitä oli, jotka mua kanto ulos. Koska mulla oli vielä semmoinen tilanne sen nimmarijakotilanteen jälkeen, kun mä olin ensimmäistä kertaa Venezuelassa. Ihmiset oli tosi haipissa, tiedätkö, ne oli ihan fanaattisia, itki ja romahti aina mun nenän eessä siinä ihan täysin pirstalleeksi palasiksi. Niin mulla on semmoinen äitimuorin luonne, karakteri, että mä haluan kannatella näitä ihmisiä ja auttaa heitä ja bla bla. Ei tässä kaikki on okei. Niin mä annoin kaikki energiani heille. Niin mä en tuntenut mun jalkoja sen nimmarijakotilanteen tilaisuuden jälkeen ollenkaan. Mulla ei ollut jalkoja. Mulla ei siis oikeasti ollut jalkoja. Apua. Mä oon voinut kävellä sen jälkeen, niin sanoin niille turvamiehille, nyt teidän pitää kantaa ulos. Mä en pysty kävelemään, meidän piti juosta. Apua. Ja liikkuvaa autoon, kirjaimellisesti liikkuvaa autoon, käynnissä olevaa autoa ja paikalta pois. Ja hirveästi hän siellä seurasi sitten vielä hotelliin asti. Mutta semmoista se fanaattisuus on, että mä en niin kuin noissa maissa, Etelä-Amerikka, Väli-Amerikka, eihän mä siellä missään muussa liiku kuin siis omaan huoneeseen, omaan hotellihuoneeseen lukittaudu ja se on that's it. Tämä on mielenkiintoista, koska äsken kun hain sut läpi Sanomatalon ja olet hyvin tunnistettava hahmo kuitenkin,
Ja niin kuin, ihan täysin rauhassa. Kukaan ei tullut lähellekään. Huomenna olet suuntaamassa kirjamessuille oman kirjasi takia. Ja varmaan sielläkään niin kuin, suomalaiset kunnioittaa ja antaa sitten olla rauhassa. Niin hattukourassa ehkä, että anteeksi saako häiritä ja ehkä nimmarin, jos nyt ja vielä saisin. jos jonkun omistuskirjoituksen. Niin. Mutta mainitsit, että olet tämmöinen niin kuin äitihahmo ja haluat pitää kaikesta huolta, niin myös metallimaailmasta on kuullut näitä tämmöisiä ikäviä niin kuin metaltuu-juttuja, joka tietenkin on siis hyvä asia, että tämmöisiä niin kaikenlaisia hyväksikäyttöahdistelujuttuja tuodaan päivänvaloon. Ja sen takia on olemassa myös niin kuin tämmöinen metallisiskot, eli niin kuin naiset, jotka ovat metallimusiikissa mukana, niin pitävät yhtä. Ja kerro tästä vähän. Se on ihanaa, että mä muistan silloin joskus ihan urani alkuvaiheessa, miten niin kuin meitä pistettiin, en mä tiedä, jotenkin median puolelta tuli sellainen, että meitä pistettiin niin kuin vastakkain meitä naisia, vaikka meillä ei ollut mitään niin kuin eri puraa, eikä koskaan päinvastoin. Mutta sitten meitä oli vähän vielä siinä vaiheessa meitä naisia, että meitä ei ymmärretty oikein tai meille ei annettu arvostusta tai niin kuin meille ei annettu sitä meidän tilaa vielä, meidän ei annettu vain olla. Mutta mulla se on ollut, että mä oon niin kuin nauttinut kyllä arvostusta laulajana. Ehkä se on ollut mun erilaisuus jo mun äänessä ja mun vahvuus siinä, että mä oon niin kuin aina ollut vähän outo lintu täällä metallin puolellakin, jo sen klassisen musiikin puolellakin, ja potkinut niitä raja-aitoja aina muualle. Että se on mun elämäntyö kyllä itse asiassa, mutta apua, mikä nyt oli? Se Metallisiskot. Niin, metallisiskot. Niin, että päinvastoin se on niin kuin meille ollut niin tärkeää pitää yhteyttä ja vielä tänä päivänä enemmänkin. Ja nyt niin tietysti sosiaalinen media antaa siihen myös mahdollisuuden, että pystytään olemaan enemmän yhteydessä ja tukea toisiamme. Ja meillä on kaikilla omat tarinamme, mutta meillä on niin paljon yhteistä. Kuitenkin ollaan naisia vielä siinä niin sanotussa testosteronimaailmassa. Niinpä. Kirja on nyt ilmestynyt tänään ja sen tiimoilta sulla on varmasti paljon julkkarihommaa. Mitä seuraavaksi Tarja Turuselta voidaan odottaa musiikin ja keikkailun puolella? Olisiko ehkä joulukonserttia tulossa? Voi, että mullahan pitäisi olla kuukauden kestävä joulukonserttikiertue. Nyt ihan tässä joulukuulla, mutta tiedättekö, se ei kata Suomea. Se kattaisi Eurooppaa, niin. Se kattaisi Euroopan monta maata, mutta Eurooppa on tänä päivänä tämän pandemian kourissa niin pahasti, että niistä maista ei varmasti kuin vain muutama, jos nekään toteudu. Että kyllä se on taas... Jos me pistetään tässä pieni konsertti pystyyn ja All Holy Night, että laitetaan yhteislaululla. Laitetaan vaan. Kyllä, ihan sillä ilolla, kyllä ihan mielellään. mutta oikeasti tämmöistä se on. Mutta hei, tänään tulee sinkkujulkaisu. Tänään on oikeasti juhlan päivä, koska tulee tuplasti. Elektronisen musiikin projekti, niin sellainen kuin Outlanders, julkaisee tänään ensimmäisen sinkkunsa Closer to the Sky. Joo, mulla on semmoinen elektroninen musiikin projekti. Tämä on mielenkiintoista. Tämä on niin kuin Tarja Turunen, joka niin kuin aina vaan nousee kuin feenikslintu tuhkasta. Että ensin sieltä klassisesta sinne metalliin ja sitten takaisin klassiseen ja sellaiseen myös ehkä vähän kevyempään klassiseen. Ja sitten ollaankin elektronmaailmassa. Joo. Mitä on tapahtunut? Hyviä juttuja on tapahtunut. Mä oon päässyt niinku niistä sellaisista peloistani eroon, että mitä on säveltää musiikkia ja niinku, mä en enää sillä tavalla kritisoi itseäni ja tekemisiäni. Että kyllä se niinku semmoinen laatikoituminen, niin mä oon oikeasti päässyt sieltä ulos. Hän mä koskaan sopinut mihinkään laatikkoon. Mä oon ollut kyllä kyllähän se vaatii ihan sairaasti töitä, että pystyy pidättämään itsensä siinä, niin kuin haastamaan itseensä jatkuvasti, koska mä vihaan toistamista ennen kaikkea mitä ikinä vihaan toistamista, että niin kuin säveltämistyössäkin vihaan itseni toistamista. Mutta tämä on hyvän mielen projekti, se on niin kuin chill out musiikkia ennen kaikkea, rentouttavaa musaa tai elektroninen musa. Ja toisaalta aika ihana, että nykymaailmassa sitten metallimimmistäkin voi tulla ihan mitä vaan ja taivas vaan on rajana. Että meidän ei tarvitse enää tavallaan mennä niihin yksiin ainoisiin muotteihin, mitkä on ehkä joskus sitten meille valettu. Ei joo. Eli seuraavaksi odotetaan sitten niinku räppiprojektia, niinkö? Kannatetaan! Apua.
Hei, ihan loppuun Tarja Turunen, pakko kysyä. Minä ja Alina Kangasluoma olemme suuria duetoiden ystäviä ja etenkin mikäli dueton tekee niin kuin laulaja ja hänen jälkikasvunsa. Ja joitain vuosia sitten netti täyttyi upeista videoista, missä sinun silloin 6-vuotias tyttäresi kapusi kanssasi konserttilavalle. Niin ollaanko kuulemassa jossain vaiheessa lisää tämmöisiä niin kuin äiti-tytär Voi versioita? Jeesus, kyllä siellä sellainen kreatiivinen luova penska on kyllä meillä kotona. Oi. Joo, se on ihan mahdoton. Rumpuja soittaa ja pianoa soittaa ja kitaraakin soittaa ja laulaa ja säistää itteensä. Ja nyt 9V, että tosi luova ja lahjakas lapsi, mutta en tiedä. En mä kyllä niin kuin, mä annan hänen tehdä, jos hänellä on hyvä mieli, mä hänen annan tehdä. Ja toki hän on hyvin intoa täynnä ja lähtisi kyllä matkaan, jos ehdottaisin, mutta annan hänen olla lapsi. Oi. Erinomainen vastaus. Hei, oikein paljon kiitoksia haastattelusta Tarja Turunen. Susta kertova kirja Laulun virta veressäni on tänään ilmestynyt kirjamessuilla lauantaina. Olet vieraana ja sen lisäksi uutta musiikkiakin on tullut. En malta odottaa, että kuulen sen. Me naiset. Me naiset radion aamun vieras.